Moi, mun nimi on Karola Niemelä. Mä tuun Rovaniemeltä ja mä opiskelen toisella vuodella. Mä hain tänne itse opiskelemaan sen takia, että mä halusin kehittyä lumilautailijana ja vähän itsenäistyä tässä elämässä. Kannatte hakea Vuokattiin, koska meillä on täällä mahtava valmennus, olosuhteet on todella hyvät ja tää on vain yksinkertaisesti paras paikka. Oletko sinä seuraava? Tai Vuokatti Rukan urheilulaitteen?